Tällä kertaa mulla on kaksi hyvin erilaista aihetta. Ensimmäinen koskee poliittista eliittiä, toinen koskee haavoittuvimmassa asemassa olevia ihmisiä. Mitä poliittiseen eliittiin tulee, niin täällä on paljon puhuttu ja myös julkisuudessa tästä kansanedustajien sopeutumiseläkkeestä. Sehän on vanha systeemi, joka muutettiin puhemies Niinistön aikana ja aloitteesta sen takia, että se oli tolkuttoman edullinen näille, jotka eläkkeelle hyvin nuorinakin jäivät. Se muutettiin ja muutokset koski uusia vuoden 11 vaalien jälkeen valittuja kansanedustajia. Nyt on käynyt ilmi, että osa näistä ihmisistä, jotka on tämän vanhan järjestelmän piirissä, toimii niin, että ne saa samanaikaisesti tätä sopeutuseläkettä ja samanaikaisesti heillä on kuitenkin tuloja, eli muita tuloja, jotka ovat pääomatuloja, palkkatulot yhteensovitettaisiin. No tämähän ei ole tietystikään tarkoitus, että sä teet töitä tai muuten ansaitset pääomatuloja ja sitten sä kuitenkin nostat tätä eläkettä. Tämä ei ole tämän homman tarkoitus. Puheenjohtaja Petteri Orpokin on hyvin selvästi sen sanonut ja nyt täällä eduskunnassa ollaan tekemässä tähän järjestelmään muutosta. Hyvä niin. Keskiviikko ja torstai vastaisena yönä Helsingin kaupunginvaltuusto päätti punavihreän enemmistönsä turvin, että laittomasti Suomessa olevien terveyspalveluja laajennetaan. Mitä ensin tähän julkiseen keskusteluun tulee, niin kyllä ihmettelen, että saman illan Ylen TV-uutisissa 20:30 annettiin vain toiselle osapuolelle puheenvuoro. Eli siinä oli tällainen lääkäri, joka kertoi, että miksi tämä terveyspalvelun laajentaminen on perusteltua. Siinä ei annettu puheenvuoroa sellaiselle, joka olisi kertonut, miksi hänen mielestään se ei ole perusteltua. Kuvitelkaa sitä möykkää tuolla punavihreässä kuplassa, jos se uutinen olisikin tehty tällä kertaa niin päin, että olisi annettu puheenvuoro vain vastustajille, mutta ei ollenkaan puoltajille. Toinen tähän keskusteluun liittyvä aihe. Julkisessa keskustelussa juuri nämä punavihreät ovat väittäneet, että tämä terveyspalvelun laajennus on tarpeen muun muassa sen takia, ettei ihmiset jää kadulle, ettei ihmiset jää sinne ilman ravintoa ja turvaa. No tämähän on ihan höpöhöpöä. Meillä nyt jo on niin, ja ihan perustuslainkin mukaan, että kukaan ei voi jäädä kadulle palelemaan tai ilman ravintoa. Kaikille kuuluu nämä samoin tarpeelliset lääkkeet ja kiireelliset terveyspalvelut. Mutta itse asia, itse en kannata laittomasti maassa olevien ihmisten terveyspalvelujen laajentamista, koska koko muu suomalainen yhteiskunta pyrkii siihen, että kun on tullut kielteinen päätös oikeuslaitoksesta ja ihmisen tulisi poistua Suomesta, niin koko muu yhteiskunta pyrkii siihen, että ihminen poistuisi Suomesta. No jos me samaan aikaan sitten parannamme näiden ihmisten palveluja täällä Suomessa, niin luuleeko joku, että se edistää sitä varsinaista tavoitetta, oikeusvaltion periaatteeseen perustuvaa tavoitetta, että sitä, jolla ei ole laillista oikeutta olla Suomessa, häntä odottaa se, että hän palaisi takaisin omaan lähtömaahansa. Minun mielestäni tämä on täysin ristiriidassa tämän alkuperäisen perimmäisen tavoitteen, eli vapaaehtoisen paluun kanssa. Eri asia on se, että olen esimerkiksi sitä mieltä, että kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneiden, mutta työlupaa perusteella tänne hakeneiden ihmisten mahdollisuuksia jäädä tänne ja elättää itsensä omalla työnteollaan, sitä pitäisi ilman muuta helpottaa. Tämä tällä kertaa. Moi! Thank you.